I got a crick in my neck, limp in my step, cramping in my muscles every time. Tähän alkuun mä haluan sanoa, että kiitos ihan sikona näistä tilaajista. Elikkä tän yhden yön tai no en mä nyt tiedä, taas yksi tilaaja lisää. Elikkä joo, tai 2 yön aikana teitä tullut sinne ihan helkutin paljon. Ja tässä ei ole kaikki, koska tästä näytetään vaan tilaajat, jotka ovat asettuneet tän juhlisemmaksi. Ja joo. Elikkä kiitos todella paljon. Yksi tilaaja vaille 50 tilaajaa tulee spessua kyllä. Ja joo. Ja sitten myös, että nyt kun katsoo näitä Raftin näyttökertoja, niin nämä on jotain ihan huikeita. 569 näyttökertaa, 17 kommenttia, 8 tykkäystä. Sitten kun mennään tänne kakkoseen, niin täälläkin on 142 näyttökertaa, 4 tykkäystä, 2 kommenttia. Ja joo. Eli kiitos teille todella paljon Mikelään tästä kommentista vielä. Ja joo, Raftia tulee lisää niin kuin tässäkin videossa. Pelataan Raftia, mutta mä halusin vaan kiittää teitä tähän alkuun. Elikkä joo, ei siinä. Mennään suoraan videon pariin. Ja nyt ollaan täällä Raftin parissa. Ja joo, jatketaan sitä meidän sarjaa taas. Joo. Elikkä me päästiin tässä hyvin alkuun, joten nyt me voitaisiin lähteä suurentamaan tai siis laajentamaan tätä meidän lauttaa, mikä tää on. Ja joo, jos teitä nyt esineitä alkaisi tulee, niin ja me oikeastaan laajennetaan tätä vähän ja sitten me tehdään tällainen, eli tää on tällainen, että catchaa kaikki itemit, mitä tulee tuohon lautaan eteen. Ja tää ei edes vaadi paljon mitään, että laajennetaan tätä ja tehdään toi, niin kaikki on hyvin. Taas tää. Kiitos. Mä tarviin teitäkin. Ja joo. Meidän hai ei oo mitään hätää. Ihan sama jos se tulee meidän tää. Voidaan häätää se pois. Eli joo, nyt meillä on kaikki tarvittavat itemit tohon laajentamiseen. Otetaan tästä nyt vähän näitäkin. Joo. Nyt me voidaan laajentaa tätä, mutta me tarvitaan ropea. Ja joo, lähdetään laajentamaan tätä tälleen. Joo, hetken, mä tarviin sut. Älkää menkö minnekään, mä tarviin teitä. Tai no, tästä tulee nyt. Tää on tää scrappi tästä. Ja sit meidän pitäisi saada tehtyä ainakin ropea. Joo, nyt me saadaan taas laajennettua tätä. Tehdään nyt tää yksi rope vielä, niin siis laajennetaan tätä vielä yhden tollasen jutun ajan, niin noin nyt me saadaan noin nyt me voidaan alkaa kerää siihen mikä se nyt on, tämä aitennetti. Elikkä joo, kaikki noita ovat nollia, joten tosta. Tuolta. Ei, no ei tietenkään heitin. Tai no tulisi toi. Itse asiassa se on ihan hyvä. Sitten mä haluan sut edelleen. Mä en jätä sua. No ei tietenkään. Niin sit me saadaan toi siihen koukkuun. Joo, mutta oikeastaan me saadaan tästä nytten tämä. Poika tosta. Hai, joo, oot vielä ihan rauhassa vaan. Tää se, kuinka monta se vaati? 0/3. 1, 2, 3.
just tällaista. Noin, nyt me saadaan tehty meille rope. Laitetaan, meillä on toikin vähissä, joten otetaan meille vähän vettä siitä. Se on tällä, että se niinku ottaa nää. Siitä saat itse meille. Ja joko tää vesi voisi olla valmista. Saatais toinenkin. Kerätään vaan, että me saadaan lisää näitä ropeja. Ja hai. Pystyykö muuten noi hai syödä näitä esineitä? Ei varmaan. Se olisi aika kova. Älä yski nyt. Tuossa on vettä tulossa. Ole onnellinen. Noniin. Älä yski enää. Kiitos. Joo, meillä on aika nälkäkin. Ja mä huomasin vasta, että tätä kalaa voi syödä raakana. Joten me ei haluta tätä punaisen, eli me syödään tää raakana. Ja sä et muuten varmaan tuu siihen vetää tätä. Kiitos. Joo, mut hetko, eikö mä saanut sit mitään? Just oikein. Mä en näköjään huomannut, että siitä ei sit saa mitään, etkä ole sitten taas vielä. Laitetaan toi menee ja sitten otetaan vettä tosta meille. Vesi tohon. Ja sitten otetaan vähän kamoja tuolta. Älä yski. Sulla on vesi tulos. Kummi tulee aika. Kyllä se on toi vesi. Tätä ei voi mennä kyykkaan. Eikö tällaisessa pelissä tarvikaan? Joo. Olen siinä. Kiitos. Uutta vaan. Ja me menee noi esineet nyt ihan sitten jonnekin, joten otetaan siitä saada meidän ruokaakin, mikä on hyvä juttu. Sitten ai että. Suoma on kaivannut pitkään. Tulepas tänne. Tulepas tänne. Mä sain ton plankin. En kyllä saanut, hei mitään logiikka. 4/5. Okei, en mä saanut tota. Hei, tulepas tänne. Jes, sieltä tuli tätsiä aika paljon. Hei, mitä? Pateria siitä. Ei, en mä halua nyt hakata mitään. Meidän hai on tossa. Rakas haime. Okei, mitä? Juu. En mä sua rakasta, mä vihaan sua. Kuole, kiitos. No niin, nyt meidän pitäisi saada puutakin jostain. Tulisiko tuolta? Tuleehan sieltä 2 kappaletta puuta. Ja hai, älä lähestykää meitä. Mulla on tää. Eikö sä taju sitä? Mulla on toi ai, että sieltä tulee paljon kamaa. Juu, tänne vaan. Kiitos. Joo. Sitten mä haluan sutkin. Siitä saadaan ai, että nyt tulee kamaa. Kiitos. Nyt menee hyvin kaikki ja nyt meidän pitäisi saada 1, 2, 3. Ja me saadaan, ei haluta laajentaa, kun me halutaan tehdä meille tällainen. Kiitos craft. Ja ei laiteta sitä tohon, vaan tohon oikeastaan. Kiitos. Sitten me halutaan ei halutakaan tohon, me halutaan tohon seuraavaksi. Saataisko me vielä toinenkin? Tätä 1, 2, 3. Ohi, me saadaan toinenkin. Tänne vaan. Näin. Hyvä on. Sieltä vähän ruotaan meille. Vettäkin ja humma. Ruokaa. Kalaa.
paistuukaan siihen. Ruokameille ja ai, että sieltä tulee paljon. Toi jää tohon kiinni. Jääkö? Jää. Miksi mä oon kännykkä päällä muuten, kun mä kuulen video? En tiedä. Hai tulee uhkaavasti meitä kohti. Älä muuten koitakaan. Tässä keihäs. Sä et ota sitä meiltä. Häily, kiitos. Tarvitaan tota ruokaa. Ruokaa tarvitaan. Kiitos. Ja on kaikki hyvin. Joo. Kuinkas paljon meillä on? Tätä oikein 0. Joten ei mun pitänyt heittää tätä. Se meni nyt siinä. Valitettavasti. Hei, mä haluan ton plankin. Ai sitten. Ja joo. Mä pitäis kohta lähteä tekemään portaita ja kaikkea. Okei, sieltä tulee. Jääkäs molemmat tähän. Kiitos. Ja joo. Tähän me voitais lopetella tää video. Elikkä ja muuten muistakaa tykätä videosta, painakaa tykkäysnappia jos piditte, tilatkaa ihmeessä ja ei se muuta, se olisi moi.